Tänään mulla on aiheena seksuaalisuus, seksi. Nämä mun ajatukset on yhdessä hetkessä tapahtuvia ilman etukäteen suunnittelemista. Joten nämä ajatukset, mitä mä nyt puhun tässä, niin on yhdessä hetkessä tapahtuneita minun ajatuksia, ei välttämättä sinun. Seksuaalisuus on jokaisessa meissä. Se on ihan itsessään selvää. Se on biologista, kehollista, se on eläinmeissä. Me synnytään seksuaalisina olentoina ja me kuollaan toivottavasti seksuaalisuuden transformoineina. Me synnytään, me ollaan viattomia seksuaalisuudessa. Ja kun tulee murrosikään, niin me alkaa seksuaalisuus kasvamaan, kehittymään ja sitten aikuisiällä me ruvetaan tutkimaan ja etsimään ja löytämään identiteettiämme seksuaalisuudessamme ja kohtaamaan toisia ihmisiä ja viettiimme mukaisesti. Ja mitä vanhemmaksi me tullaan, niin se enemmän se muuttuu se seksuaalisuus. Me ollaan koettu enemmän. Meidän mielemme tietää sitä enemmän. Ja sitten toisaalta meidän keho heikkenee fyysisesti. Tarve seksuaalisuuteen biologisella tasolla vähenee. Ja seksuaalisuus on hyvin laaja alue, josta puhua, josta ajatella. Ja me katsotaan jokainen sitä omalla tavallamme. Koetaan sitä omalla tavallamme. Ei ole olemassa kahta ihmistä, joilla on aivan samanlainen elämänkokemus, samanlaiset seksuaaliset haaveet, samat tapahtumat intiimiydessä. Joten me ei voida verrata toisiamme. Me ei voida verrata keskeämme toisiamme. Me ei voi verrata sinua minuun, eikä sinä voi verrata itseäsi minuun. Ja kun ei voi verrata, niin silloin ei voi myöskään arvostella. Ei ole olemassa huonompaa tai parempaa kokemusta. On se kokemus, mitä me tarvitaan. Ja mikä askel me otetaan, mihin suuntaan me halutaan lähteä elämässämme. Jos me ollaan aivan tuuliajolla, niin silloin meidän seksuaalisuus on myös tuuliajolla. Jos meillä on joku suunta elämässä, niin toive, niin se vie meidän seksuaalista mukanaan. Ja ne molemmat auttaa toinen toistaan. Seksuaalisuus on hyvin herkkä alue samalla, koska sä oot intiimisti toisen ihmisen kanssa. Ja se taso, millä me ollaan intiimisti toisen ihmisen kanssa, on
Se, että ollaanko me ainoastaan mielen tasolla, meidän tarpeittemme mukaan liikkeellä, meidän oman tyydytyksen mukaan. Vai katsotaan sitä laajemmin, sitä meidän seksuaalisuutta. Kun me ollaan omien tarpeittemme mukaan seksuaalisuudessa, se on vähän niin kuin pikaruokaa. Sä lähdet illalla saalistamaan ja sulla on yöllä huippukokemus ehkä. Mutta seuraavana on tyhjä olo, koska se mieli, se ei saa koskaan tyydytystä. Mieli haluaa lisää kokemista. Mutta mieli ei yksin riitä. Kun sä tuot seksuaalisuuden tunteen, kun sä tuot sen pehmeyden, sen antautumisen sen toiseen ihmisen energialle. Molemmin suuntiin. Miehinen antautuu naisellisuudelle ja naisellisuus antautuu miehisyydelle. Niin silloin voi kasvaa, silloin voi lähteä sellaiselle tutkimusmatkalle siinä seksuaalisuudessa, joka iän myötä muuttuu. Me ei voida pysyä aina vaikka nyt 20-vuotiaana. Koska jos yrität pysyä jossakin tasolla, niin sitä turhautuu. Luonnollisesti sitä turhautuu, koska biologinen kello ja sisäisen kokemisen varasto, niin pitää olla tasapainossa. Seksuaalisuus on siis biologista. Se on missä tarve, ja jos me painetaan sitä alas, piilotetaan kaappiin tai sitä ei hyväksytä, niin se tulee jossain muussa muodossa esiin. Se tulee negatiivisessa muodossa esiin. Se saattaa tulla kitkeryytenä, katkeruutena, yleisenä pahoinvointina, masentuneisuutena ja ehkä jopa ylihysteerisyytenä. Kun saat sun seksuaalisuuden löytää sen tien, niin sä olet luonnollisesti maailmassa. Sitä biologinen tarve, se etsii tietään, ja jos menet johonkin luostariin ja yrität painaa sitä seksuaalisuutta mantran avulla sinne pinnan alle, niin se on vaan sen pinnan alla. Se ei sieltä kuitenkaan transformoidu, se ei tapahdu mitään. Jossakin vaiheessa se ottaa taas oman muotonsa. Ja kun ikä tulee, niin saattaa menettää mahdollisuuden kokea seksuaalisuutta. Jokaisessa ikäluokassa on oma kokemuksensa. Mutta on tietysti hyvä alkaa nuorena, koska jos alat eläkeiässä neitsyyttä tutkimaan, niin se voi olla masentavaa. Mutta silti se voi olla hyvin vapauttavaa. Parempi sekin kuin pysyä neitsyenä kuolemaan asti. Seksuaalisuudessa on
kauneus, että sun ei tarvi tehdä yhtään mitään muuta kuin olla sensitiivinen. Sun ei tarvi muuta kuin sillä tavalla pysähtyä hetkeksi ja katsoa, että mitä mun keho haluaa, mitä se kaipaa ja mitä mun sielu kaipaa. Se syvempi osa siitä mielestä. Ja sen mielen pinnalla siellä on kaikenlaisia odotuksia, kaipauksia, toiveita. Niin katsoa niitä, että ja miten ne on suhteessa tuohon mun elämän tilanteeseen ja ruveta tekemään niitä kanssa jotain. Sillä tavalla, että ei vahingoita toisia ihmisiä. On kunnioittava toista kohtaa. Ja silloin kun sä olet rakastava oma itseäsi kohtaan, eli hyväksyt itsesi kokonaisuutena, niin silloin sä kunnioitat myös toisia ihmisiä. Ja seksuaalisuudessa ei ole kysymys siitä, kuinka monta erilaista tantra-asentoa sä pystyt tekemään, tai kuinka monen partnerin kanssa olet harrastanut seksiä. Kysymys on siitä, että kuinka sä sisäistät ne kokemukset siellä sisälläsi. Kuinka paljon tulee osaksi sinua. Kuinka paljon ne muuttaa. Kuinka paljon sitä muuttuu. Seksuaalisuus on tutkimusmatka. Sitä voi kutsua myös henkisyydeksi, spirituaalisuudeksi. Se on ihan, että minkä nimen sille annat. Jos on paljon uskonnollisia vakaumuksia, kieltoja, niin silloin seksuaalisuudesta tulee negatiivista. Ja sitten sitä harrastetaan peiton alla, salaa. Salaa keneltä? Ei sun tarvitse mennä kauppatorille harrastamaan seksiä. Kysymys siitä, että sä olet avoin itsellesi ja siinä mitä teet. Sä hyväksyt sen osana sun omaa elämääsi. Ja joskus saattaa olla, että ei ole partneria. Ei ole ketään, kenen kanssa olla intiimisti. Silloin on aika meditaatioon. Silloin on aikaa tuntea se yin yang, se toinen sukupuoli itsessäsi. Koska siitä on seksuaalisessa kysymys. Seksuaalisuuden transformaatiossa. Että kun sä oot intiimisti sen toisen ihmisen kanssa, niin jossain vaiheessa et tiedä, missä sinun keho loppuu ja hänen alkaa. Ja sun ei tarvitse mitään. Ei tarvitse tehdä yhtään mitään.
Sä olet siinä vaan siinä vierekkäin. Se ei tarvitse tehdä mitään tantrisia superharjoituksia, ei mindfulnessia. Sä vaan olet. Ja samalla tavalla sä voit olla myös tässä hetkessä, kun sä oot yksin. Sä voit tuntea sen sisäisen projektion siitä henkilöstä, jonka sä olisit halunnut, jota sä kaipasit. Ja antaa se sulautua sinne sisään ja mieleen. Ja tuntea sen väreily kehossa. Pehmeä väreily. Ja silloin tapahtuu todellinen tantra. Että sä olet sekä että. Sä olet sekä se rakastaja että rakastettu. Susta on tullut beloved. Ensimmäinen askel seksuaalisuuden transformaatiossa on tässä hetkessä sanoa itselle kyllä, että tätä minä olen. Ilman, että sanoo, että hyväksyykö ne vai eikö, koska se on reaktiota. Siis sanoa, että tätä minä olen ja minä hyväksyn sen, että minä olen tätä. Että me ei ruveta enää ulkopuolisen maailmaan projisoimaan jotain hyväksyntää tai ei. Me hyväksytään se itse. Ulkopuolinen maailma seuraa meitä. Kun sä otat askeleen siihen oman itsesi hyväksyntään, niin sä huomaat, että maailma muuttuu. Mitään ei oikeastaan muuta kuin sinä itse. Ihmiset vaistoaa sen. Kun me otetaan askel siihen, että me ei yritetä olla parhaimpia rakastajia, rakastajattaria, tyydyttää toisen tarvetta, tyydyttää edes omaa tarvetta. Me hyväksytään se, että me ollaan juuri sitä, mitä me tässä hetkessä ollaan. Kaikki ne kokemuksinemme, niin me ollaan täydellisiä. Ja siitä hetkestä alkaa uusi seksuaalinen vallankumous. Siellä sisällä. Ei enää ulkomaailmassa. Sun ei tarvitse vapauttaa jotain maata, missä on tyrannit hallitsijoina. Sun ei tarvitse vapauttaa muuta kuin se oma itsesi. Ja kun sä vapautat oma itsesi, joka voi tapahtua joka hetki, tarvitaan vain pieni huomiointi sinne sisäänpäin, niin sä vapautat maailmaa. Koska se maailma on sinä siellä ja sinun kauttasi se maailma. Me lähdetään niin paljon aina laajempiin kuvioihin. Me lähdetään tekemään historiaa, me lähdetään tekemään politiikkaa, me halutaan muuttaa meidän maamme. Ihmisten ajattelutavat. Ja miksi? Koska se askel sen oman itsen
tiedostamiseen on niin pieni, että me hypätään se yli. Ota siis tässä hetkessä askel siihen sun omaan seksuaalisuutesi transformoimiseen. Olemalla hetki itsesi kanssa. Ja siitä se lähtee. Seuraava hetki tuo uuden, laajemman tietoisuuden mukanaan. Mutta miksi välittää seuraavasta hetkestä? Tämä hetki on niin laaja jo. Tämä hetki. Rakastaa, rakastaa ja rakastaa. Sano ensin se itsellesi ja sitten toiselle.